Se on semmoinen pizzan teko aika jälleen. Pitkästä aikaa, ettei mitään vähän aikaa. Eikä. Tuossa olisi nyt sitten taikina. Se on ready. Kaivetaan se pois sieltä. Katsotaan miltä se näyttää. Täytyy ihan snadisti vähän vaivaa sitten. Noin. Mä en oikein tajua, miksi jengi on ostanut valmiita pizzapohjia, koska ne on äärimmäisen helppo tehdä, että tässäkin on mitä tässä on, joku desivettä, snadisti hiivaa, ripaus suolaa, 2,5 desiä muistaakseni, niin kuin sit taas pehnäjauhoja. That's it. Ei sen ihmeellisempää. Mut jees, levitelläänpäs tuohon pellille seuraavaksi. Siihen duunataan seuraavaksi toi. Se on nyt hakattu tasaiseksi tuohon pohjaan. Sitten tehdään tosta vähän tota pohjakastiketta. Koska sinne menee tuo pyre. Vähän ketsuppia. Noin. Sitten tehdään siihen vähän jeddakkiä, eli viskataan siihen vähän tommoista semistyrkkaa. Eiku tää olikin tätä kunnon styrkkaa. Mikä tää on? No, joku tämmönen chilikastike. Tabasco-tyylinen. Tuleeko sieltä mitään vai ei? Noin. Semmosta sinne sekaan. Sitten ihan vähän, noin, mustapippuri ihan. Tommonen tosi kevyt. Sieltä taas tosta vähän basilikaa. Vähän öljyä sinne ja sitten sekoitetaan. Näin sitten se kummutaan tänne pizzan päälle. Näin. Tulikohan sitä vähän liian vähän. Tekin osaa sanoa. Noin. Ei oo sitä ihan. On sit ihan tarpeeks. Niin se ei tarvitse sen enempää. Sitten lakataan tietysti juustoraaste. Dodi, nyt se on toi. Tämä purkki auki, kun piti käydä. Hommaa avaaja, kun ei ollut semmoista lenkkiä, mistä avataan. Ne on kyllä parhaita. Parhaita, joiden kanssa ei tarvitse aseita. Sitten vähän svampeja päälle. No. Paljonko näyttää? Heitetään kaikki. Vähän jotain syötävää sitten. Jees, eli sielläpä ne. Sitten. Saan tästä vähän homejuustoa. Ei peräkään, mun pitää kyllä jollain vähän palotella tätä. Eihän tästä muuten tuu mitään. Eli tästä kuutioita, niin on helpompi murustella tuonne. Noin. Tähän tästä ihan syötävää tuu. Se olisi tänään niinku vapaa päivä duunista. Tämmösiä saa, kun tekee lauantaisin töitä. Vittu. Eipä sitä mitään erikoisempaa. On meillä kyllä joku lauantai lisää, mutta se on nyt sama kuin sanois, että En tiedä, niin on ketä vertausta tällä kertaa, että se on lauantaina töihin, niin saattaa viikolla vapaata, jee. Paska diili, jos muuta kysytään. Noin. Sitten heivataan sinne noita. Noita. Juu, heitetään sinne noita. Poltetaan roviolla. Eli jalapenoja. Käytetään nyt 5-piikkistä, kun ei parempaa tehdä tää löydy. Se oli jonkin verran.
Sillä lailla joulumaa, sanoi Niilo Tarvajärvi, ja se on siinä, ei muuta kuin laistaa se siitä piiniin. No, siellä lepää, ja sitten otetaan tosta joku, olisiko joku, mä tiedä, 13 min saa, ehkä. No ehkä niinku paljon. Ja aina kun käytetään kotiuuni, niin pistetään niin paljon, kun sieltä löytyy, jumalauta. Näin. Katsotaan, kummonen sitä paskasta on tullut sitten. Jos sitä menisi takas kattomaan töllätintä. Siinä on seksikkäät pitkät kalsarit, älkää tulko pöksyihin ne tytöt. Näin. Katsotaan, kummosta siitä tulee. Siinähän se nyt sitten olis. Semmonen. Ei muuta kuin rupeen tunkee sitä kohta tossa ääntä kohti. Meillä noki taas tuli tosta. Joo, semmonen. Tänään. Katsotaan sit. Joskus toistettaisiin jotain ihan toista. Juro no. Amigos.